sound, watch the family. Ja niin alkaa Seitsemän kukkulan podcastin 7. jakso. Ollaan jännän äärellä. Ja tämän jakson aihealueena on siis juoma. Ja haluan tässä kohtaa kiittää Turun kaupunkia, Turku Centeriä sekä Bar Ullakko ja Braintelia tuotantoyhtiötä, jotka ovat tekniikan takana. Ja meillä on 2 paikallista oikeinkin oivaa aiheeseen liittyvää vierasta. Meillä on Eeva Torniainen Kaukola Brewing Companylta, yksi perustajajäsenistä. Tervetuloa. Tervehdys, kiitos paljon. Ihana olla. Ja sitten on Samuli Pasanen, paremman sanan puutteessa käytän juomafanaatikko, mutta muun muassa Kirkkopuiston terassin niin tuottajana toimit. Terve, terve. Kiitos kutsusta. Miten kesä on mennyt tähän mennessä? Kirkkopuistossa kesä on mennyt oikein hyvin aina kun paistaa ja sitten kun ei paista, niin sitten ollaan värjötelty. Tämä on ollut tämmöinen monipuolinen kesä. Joo, aika sama homma. Mekin siellä Kirkkopuistolla myös yhtenä toimijana, niin mä olin vannonut, että heinäkuu on parempi kuin viime vuonna säiden puolesta, mutta nyt ei sellaisia serveerattu, mutta hyvinhän se menee. Turussa on ihana meininki, niin se näkyy aina kesällä kovana hulinana. Tosiaan itsekin olen huomannut, että tuossa on ollut hulinaa. Kuinka, korjaa jos mä oon väärässä, mutta niin koronan aikana, oliko se 20, koska tämä Kirkkopuiston terassi Kirkkopuiston terassi oli ensimmäisen kerran 2020. Joo. Toki silloin se oli Tuomiokirkon terassi nimellä, Toi joka edelleen vainoaa jossain Facebookin tägäyspalveluissa. Ja sitten se muutettiin 2021 Kirkkopuiston terassiksi, eli tämä on 4. kesä, mitä me ollaan tuossa kirkon edessä, tai saadaan kirkon edessä olla ja elää. Mistä tämä koko idea lähti käyntiin? Joku voisi sanoa niin kuin ulkopuolella, että onpa kunnianhimoinen projekti lähteä tonne, mikä on ollut niin kauan tavallaan niin kuin kulttuurihistoriallisesti toi vanha suurtori, niin lähteä sinne niin kuin ravintoloitsija niin kuin bisnestä tekemään ja tämmöistä. Niin mistä se idea lähti? No se idea tuli periaatteessa tuolta pääkaupunkiseudulta, että Helsinkihän päätti tehdä Senaatin torin yhteisterassin ja sitten Turun kaupunki lähti tällaista samanlaista ideaa kehittämään Turkuun, että olisi tämmöisiä yhteisterasseja ja niitä mahdollisuuksia, missä järjestää, oli useampia. Tuossa Hämähäkkitontilla järjestettiinkin siinä kesänä terassia, olisiko siinä ollut sitten kaupungin talon edustajaa ja puutoria ja muitakin vaihtoehtoja, mutta meille oli aika selvää, että se olisi se Tuomiokirkon edusta niin kuin mitä täydellisin paikka. Mä oon asunut siinä yliopiston kadulla Aninkaisten kadun kulmassa ja käynyt yliopistolla vuosikaudet kävellyt siitä läpi ja se on vaan niin kuin paikkana semmoinen, että se huutaa elämää, mutta siitä on puuttunut vähän palvelut. Et siinä on kyllä voinut olla, mutta sitten sä oot ollut vaan siinä. Mutta jos pitää vaikka vessaankin päästä, niin aika kauas saa kävellä. Ja omalta osaltaan se on luonut elämää niin kuin keskustasta sinne tuonne päin, vanhalle suurtorille päin ja semmoista tiettyä vilskettä, ja mitä ehkä on kaivattukin niin kuin jokirannasta, niin kuin just en nyt ilmaisun suunnasta osaa sanoa, mutta just siis sinne päin. Joo, missään nimessä tässä ei tietenkään ollut mitään suurta visiota, mitä vaan toteutetaan. Et aika nopeasti keksittiin ja sitten lähdettiin toteuttamaan. Ja jos aikakoneella pääsisi taaksepäin, niin se ekan vuoden terassi kyllä vähän olikin sellainen, että siellä oli vähän vinossa ja siten sun täten asiat. Et sen jälkeen ollaan onneksi sitten päästy paremmalla ajalla sitä tekemään. Mutta nyt kun me ollaan oltu siinä monta vuotta ja päästy kehittämään, niin onhan siitä tullut semmoinen just näiden tapahtumien, keskiviikkokeikkojen, tämän vuoden tiistaikeikkojen puolesta, niin semmoinen kaupunkilaisten paikka, minne voi tulla hyvin matalalla kynnyksellä. Ja Eeva, sä oot ollut osaltaan KBCn kautta luomassa tätä pöhinää sitten taas Kakolanmäelle, mitä sekin on kaivannut paljon elämää, ainakin mielestäni. Mutta miten KBC, sä olette 5 vuotta nyt niin ollut tässä tuotannossa mukana, niin miten se alku sai? Ihana, mystinen alku. Siinä ei ollut mitään sinänsä mystiikkaa. Meillä oli visio, että me halutaan nimenomaan Turkuun perustaa Panimo. Siitä on varmasti jo 8-9 vuotta, kun päätettiin, että nyt se perustetaan. Ja etitti Turun keskustan läheisyydestä, painotan sanaa läheisyydestä, sellaista tilaa, mihin me saataisiin sekä tuotanto että
ravintola eikä missään nimessä vaan pelkkä tuotantotila, vaan että missä olisi ihmisiä lähellä. Meillä on tosi tärkeä siinä koko oluen estetiikassa ja ytimessä ihmiset, niin me haluttiin löytää joku naapuristo, missä me päästäisiin sujahtaa ihmisten elämää luontevasti ja olla osa sitä naapurustoa. Ja kun kuultiin, että Kakola alue oltiin muuttamassa asunnoiksi, niin oltiin yhteydessä sitten Olli Ojalaan. Lähti intohimosta turkulaiseen kaupunkikulttuuriin, intohimosta olueeseen, intohimosta ihmisiin. Ja sitten löytyi hyvä paikka. Kakolanmäkihän kaipaa vielä edelleenkin. Se ei ole osa vielä tiivis osa keskustaa, että edelleenkin se on vähän semmoinen, että sinne pitää mennä erikseen. Se on maagisen keskustan rajan ulkopuolella. Nyt kun sä sanoit, että onko sulla jotain konkreettisia ehdotuksia, miten tämä saataisiin? Niin mä luulen, että sinne tulee enemmän palveluja, sinne tulee tosi paljon lisää asuntoja, että se tapahtuu ihan ajan myötä luontaisesti. Toinen funikulaari. Ja sitten toimiva voisi toimia. Se voi olla jo, että jos siinä ei ole sellaisia epäilyjä, että toimiiko vai ei. Mutta hieno paikka ja ollaan kyllä oltu tosi onnellisia siitä spotista, että on tosi uniikki. Se maine kyllä varjostaa sitä funikulaaria sillä, että alkuaikoina, olisiko ollut neljä ekaa kertaa, kun mä kävin siellä, se ei toiminut. Mutta on käynyt myös toimivassa funikulaarissa, että annetaan se sille. Niin kuin sä mainitsit tuosta, niin että te ette ole pelkästään niin kuin ravintoloitsijoiden yhteensaattuma tuossa niin Kirkkopuiston terassilla, vaan te olette omalta osaltaan, sä oot tuottajana tuottanut erilaisia tapahtumia, mitkä on niin kuin, osaltaan voidaan niin kuin monin mielestä tullut jäädäkseen tai että, niin kuin, että vahva osa Turun kesää. Niin mitä kaikkea Kirkkopuiston terassin viikko pitää sisällään? No tänä kesänä me ollaan maanantaisin aloitettu aina Chyden Visalla, ja mä just kuulin eilen, että olisiko yli 200 joukkuetta kesän aikana käynyt kisaamassa, ja yli 20 on ollut parhaimpana. Että tää on ollut tämmönen maanantain uutuus tänä kesänä, ja sitten tiistaisin meillä on ollut tiistai-live, missä on ollut pop-musiikkia ja vähän tämmöistä, en mä oikein tiedä miten mä sitä kuvailisin, pieniä, nuorempia up-and-coming bändejä, joita Antti Ylihalla on ansioituneesti meille löytänyt. Ja sitten keskiviikkoisin on perinteisesti jatsit. Flame Jazz oli 4. kertaa, kun ollaan järjestetty joka keskiviikko jatsit. Shoutout Jussi Fredrikssonille. Ja shoutout Jussille ja itse asiassa koko heidän väelle. Et siellä on monta hyvää tyyppiä siinä yhdistyksessä mukana. Ja torstaisin on ollut perinteisesti puistodisko, DJ-vetosta menoa ja viikonloput on vähän sekalaista, että välillä ollaan ja välillä on viinipuistoa, välillä on craft beer parkkia, yksittäisiä tapahtumia on ollut lapsiperheille tänä vuonna, on ollut karnaveneiden tekemistä ja semmoisten keppihevosten tekoa ja tanssiteatteri eri kävi esiintymässä ja kaiken näköistä. Onko Tuomiokirkon seurakunta muuten ollut missään tekemisissä sitten? Ollaan me paljonkin tekemisissä. Aikaisempina vuosina meillä on ollut papin aamukahvit torstaisin, mutta nyt me luovuttiin siitä. Ja tänä vuonna Tuomiokirkon seurakunta oli niinkin kiva, että he toi tämmöisen vanhan kellon siihen meidän terassille, joka nyt on koko kesän asunut siinä. Ja katsotaan, mihin se yhteistyö kehittyy tulevina vuosina, mutta heidän kanssa on hirveän kiva kanssa tehdä ja kirkon väki on oikein mukavaa. Et katsotaan, jos saataisiin lisää isoja hienoja kelloja ensi vuonna terassille ihaltavaksi. Eeva, miten te olette omalta osaltaan kokenut tämän teidän presenssin tuolla Kirkkopuistossa? On se meille tosi tärkeä piste ollut sekä tuon fiiliksen ja just sen turkulaisen kaupunkikulttuurin osalta, että on tosi uniikki kaupunki, joki virtaa keskellä ja täällä on jotenkin ihmisillä semmoinen, tiedätkö ne virtaa tuolle joelle, niin se on sen Turun juttu, niin onhan se ihan ollut meille super tärkeä olla tuossa keskustassa ihan sydämessä. Et joka kerta, kun sä nostat sellaisia sitä kirkkoa kohden, niin kyllähän se on niinku jo sellaisenaan tosi ihana kokemus. Ja se on meille jokaisella tavalla, mitä voi kuvitella vaan, niin ollut tärkeä. Ja me ollaan löydetty sinne niin ihana remmi, että se on kyllä niinku kasvattanut sitä meidänkin nuoren yrityksen tekemistä tosi paljon. Ei KPC varmaan olisi tällainen, mitä se nyt on ilman kirkkopuistoa. Sob. No eikä kirkkopuisto olisi
kirkkopuistoa ilman KBCtä. Mä tosi just rupesin kyllä miettimään, että me ollaan aika paljon yhdessä tehty muutenkin, että meidän yhteistyö ei ole edes alkanut kirkkopuistosta, vaan ihan ensimmäisestä Turku Craft Beer Festivalista asti ollaan varmaan KBCn kanssa päästy tekemään kaikkea. Ja Me jaetaan varmaan aika samanlainen semmoinen rohkea ja intohimoinen asenne siihen, että mihin suuntaan tätä Turkua pitäisi olla viemässä. Että mikä on meidän mielestä mielenkiintoinen Turku. Ja se oli mielenkiintoista, me palataan kohta myöhemmin siihen, mutta se, että kun sanoit, että se ei ole pelkästään sitä juomakulttuuria, vaan ihan ylipäätään kaupunkikulttuuria, mitä te omalta osaltaan molemmat olette ollut tekemässä. Mutta sä otit tämän Turku Craft Beerin esille, niin no, pohjusta vähän, että mistä siitä on kyse kuulijoille. 2018 taisi olla eka vuosi. Me vähän niin kuin mietittiin silloisen yhtiökumppanin kanssa, että mitäs me voitaisiin tehdä, kun meillä oli tämmöinen aloitettu pieni tapahtumayritys, että yksi tapahtuma oli jo tehty ja sitten mietittiin, että ehkä me voitaisiin tehdä vähän jotain muutakin ja molemmat oltiin aika intohimoisia pienpanimotyyppejä jo silloin, että molemmilla oli kotona pienpanimolaitteet, ei kylläkään haaveiltu pienpanimon perustamisesta, että tiedettiin, että se on hankalaa hommaa, mutta sitten niin, että siihen ei meidän rohkeus ja osaaminen riitä. Mutta sitten me ajateltiin, että ehkä kun me ollaan nyt tämmöisiä tapahtuma-alan ihmisiä, niin lähdetään tekemään. Ja VPK-talo oli semmoinen paikka, missä on itsekin käynyt erinäköisissä tapahtumissa ihan pienestä pitäen. Ja otettiin heihin yhteyttä ja siellä ollaan oltu sitten joka vuosi ihan jopa viikkoa ennen koronan sulkuja, niin järjestettiin Turku Craft Beer, mikä tuntui jälkikäteen vähän erikoiselta. Ja sekin on kehittynyt paljon tapahtumana ja tulee varmaan kehittymäänkin siinä, missä koko pienpanimoala on kehittynyt, mutta se on kiva semmoinen kevään aloitus ainakin ollut itselle, että siitä lähtee taas jotenkin se elämä sen talven jälkeen käyntiin ja sitä on kiva ollut järjestää ja meillä on aina ollut hirveän hyvät kumppanit siellä. Ja se on idyllinen tilana, siis se VPK on ihan loistava tila, mun mielestä ainakin. Ja sitten tänä vuonna, kun satuin olemaan, niin siellä oli kyllä aika paljon, tai porukkaa tuntui olevan paljon. Se on aika, niin kuin, mun käsityksen mukaan todella tämmöistä, niin kuin, olihan siellä kaiken kirjavaa, mutta erittäin niin kuin tämmöisiä juomahifistelijöitä paljon, eli jotka on siihen yhteen skeneen todella uppoutuneena. Allekirjoitatko tämän havainnon? No kyllä ja ei. Meillä on riippuu varmaan just vähän mihin kellonaikaan ja minä päivänä tulee. Et mä tykkään aina, että ne kovimmat hifistelijät tulee sinne heti kun ovet aukeaa, kun ei ole yhtään ruuhkaa ja sitten on aikaa kirjoitella ylös muistiinpanoja ja sitten ehkä se perjantai-lauantai-illat, niin sit siellä alkaa olla ihmisiä, jotka ehkä vähän kiinnostaa olut, mutta ehkä se kiinnostus on enemmänkin nähdä kavereita ja tulla sinne ystävien kanssa ja maistella sitten vähän oluita. Et sen oluen ei välttämättä edes tarvitse olla se mikään intohimo mun mielestä tapahtumaan mennessä, että jos se tunnelma, atmosfääri ja sulla on kaverit siellä, niin se on jo riittävä syy mennä olutfestareille ja aina me pyritään myös tarjoamaan muuta, että on meillä siideritoimijoita ja viinitoimijoita mukana, että jossain kohtaa iltaa kuitenkin yleensä tulee aina sellainen, että ehkä tämä olut riittää, niin sit voi ottaa jotain muutakin. Oliko te muuten siellä mukana? Juu. Aina tulee vaan notti, että vähän myöhässä tullaan, kun ollaan paikallisia. No ei kai, ollaan ehdottomasti. Ja se on kyllä, jos noita olutfestareita miettii, niin se on kyllä tunnelmaltaan superlämmin. Ja ehkä just nimenomaan se, että se on myös semmoinen, mihin tulee sitten koko kaupunki. Että se on se torstai, milloin yleensä tulee ne hifistelijät, ketkä just haluaa jutella ja analysoida ja sitten illalla lauantaina, niin siellä on vähän erilainen meno, mikä on tosi kiva, että selkeästi semmoinen matalan kynnyksen paikka myös tulla. Okei, puolustuksessa mä olin kyllä alkuillasta. Siellä oli näitä, justiinsa näitä lehtiä. Mutta eikä siinä mitään, se on siistiä, että on innoissa jostain asiasta niin paljon, että haluaa uppoutua siihen. Just näin. Mutta mites teillä sitten tämä KBC, kun sä mainitsit tuosta, että ette halua, puhuttiin aikaisemmin, että ette halua olla vain justiinsa se oluttuottajasta tunnettu, vaan te haluatte omalta osaltaan olla niin kaupunkikulttuuria luomassa tapahtumia, ilmiöitä ja olla siellä, missä ihmiset on. Kerroks tästä vähän lisää? Joo, kyllä se on ollut lähtökohtaisesti se koko Panimon toiminnan ydin, että toki se olut pitää olla ihan
hurjan hyvää. Siitä ei tarvitse keskustella, mutta kuka haluaisi tehdä huonoa olutta. Mutta se ei ole ikinä ollut se niin viestin kärki niin sanotusti, että se on ihan sairaan hyvää. Se on niin sanomattakin selvää, mutta enemmän on tärkeää just niin kokeilla, niin yllättää, tarjota vähän niin kuin sirkushuveja kaupungissa myöskin. Että me ollaan tehty tosi paljon tapahtumia, ollaan mukana oltu Kesärauhassa, mukana Kirkkopuistolla, mukana Craft Beerissa, mutta vähän vähemmän sitten olutfestareilla. Turku Modernissa. Turku Modernista, joo, ehdottomasti se olikin ihan mahtava. Ja sitten me ollaan järjestetty omia tuolla mäellä ja tullaan järjestää tosi paljon. Eli nyt kun meillä on oma ravintolatila, niin se on muuttunut sitten taas tosi paljon helpommaksi meille, että meillä on paikka järjestää. Eli siellä on sitten, no joka lauantai meillä on DJ-illat ja sitten meillä on livekeikkoja siellä ja sitten meillä on perinteiset season finaalet, tankin tyhjentäjäiset ja sitten meidän synttäribileet, niin ne on 3 semmoista isoa. Tankin tyhjentäjäiset on ihan legendaariset. Ne on aina ennen joulua. Okay. Do not miss. Sitä ei kannata oikeasti. Siis viime vuoden tankin tyhjentäjäiset, aivan huikea. Tupa täynnä, karaokea, kaikki hanat puoleen hintaa. Ei saa promoa missään nimessä, mutta siis niin hyvä meininki. Huhhuh. Mutta joo, järjestetään innokkaasti tapahtumia ja ollaan kyllä tosi luomassa keskusteluja eri turkulaisten toimijoiden kanssa siitä, että mitä me voitaisiin tehdä ja suunnitella. Meillä on ollut tosi paljon pop-uppeja siellä meidän taproomilla ja järjestettiin just kakolakukkia tuossa Kakolan mäellä, katettiin pitkä pöytä ulos Kakolan Ruusun kanssa ja Pepe Wilberi oli esiintymässä ja sitten mä oon ollut mukana sitä Turku Aperitiivoa pistämässä pystyyn ja se tulee taas itse asiassa nyt sitten Turun päivän tiedoilla. Että toka tuleminen siinä on. Eli mikäs? Se on semmoinen turkulainen aperitiivoviikko, eli siinä oli mukana viimeksi 25 ravintolaa tästä keskustan alueelta, eli tosi hyvin saatiin kivat raflat mukaan heti. Ja joka paikassa on sitten drinkki ja aperitiivo, eli joku pieni snäkki, ja se on yhteishintaa 12 € ja se on 4-8 tarjolla eri ravintoloissa. Ja se sai tosi hyvä vastaanoton nyt, kun se oli tuossa toukokuussa. Ja se tulee nyt uudestaan sitten tuossa Turun päivän tienoilla. Niin se oli ihan huikea mun mielestä tiivistymä siitä nimenomaan, että millaisena mä näen Turun. Mun mielestä se on enemmän semmoista keski-eurooppalaiseen taipuvaa. Mä ainakin haluan uskoa siihen. Ja toi kokeilu osoitti sen, että se oli tosi suosittu ja tuli paljon hyvää palautetta ja sekä ravintoloilta että kuluttajilta. Ja totta kai tuli myös kehitettävää. Se oli ekan kerran, kun se järjestettiin, mutta nyt se tulee uudestaan. Warfare Paris. On kommentoitava tuossa, että kun sä sanoit, että haluatte olla siellä, missä ihmiset on ja haluatte olla näkyvillä ja luoda omalta osaltaan, niin ja kyllä se on näkynyt myöskin. Että esimerkiksi mitä merchia, eli vaatetta teillä on ja miten teidän brändi näkyy ulospäin, etiketit kaikki, niin onhan se niin kuin, olette te ehtineet 5 vuodessa luoda aika vahvan. Kun meillä oli edellisessä jaksossa kun leffateatterityypit oli täällä, niin oli maistetuksena teidän yksi tuote, niin sitten hän sanoi, että niin, että mä annan tälle 4/5, että on niinku, vaikka itse ole oluen ystävä, mutta että hän sanoi, että jos ei hän tietäisi, mikä tämä on, tai olisi tullut vaan jossain peltipurkissa, tai, niin, mutta kun hän tietää, että se on KBC, niin se niinku, vähän niin kuin loi sitä lisäkredittiä siihen. Vau, siisti kuulla. Mutta miten teidän näkemyksen mukaan juomakulttuuri ja vaikka panimokulttuuri täällä Turussa elää ja hengittää, jos nyt vaikka verrataan muihin Suomen kaupunkeihin, nyt vaikka reilua verrata about saman kokoisiin, mutta niin kuin. No panimokenttähän tietenkin meillä on muutama ilmeisesti vahvakin, jos meidätkin luetaan niihin vahvoihin panimobrändeihin ja sitten on puhunut ensisijaisesti koulusta, jos miettii, että siellä on semmoista pitkää historiaa ja vankkaa osaamista semmoisesta perinteisestä olutkulttuurista ja sitten me ja Mallasepät Naatalissa huikea paikka lähellä Kuninkatietä, mutta suhteessa kuitenkin mä sanoisin, että aika vähän panimoita, jos vertaa samankokoiseen vaikka Tampereeseen tai niin muun kaupunkiin. Porissakin oli ennen tosi paljon panimoita, mutta niin panimokentässä mun mielestä tänne mahtuisi enemmänkin, mutta tietty nyt on trendi vähän eri suuntaan tällä hetkellä, että turkulaiset tykkää turkulaisesta juomasta, se on kyllä ihan vissi, että kyllä
Sinänsä niin panimo-osalta ei ole ihan hirveästi. Ja no mä ehkä juomakulttuurista sen verran, että mun mielestä se, että ihmiset tykkää käydä kaupungilla, niin se on musta ihanaa. Ja kun meillä on yksi keskusta, ei monta keskittymää, niin se on niinku semmoinen, mikä luo semmoista ekstra ihanaa tunnelmaa tänne kaupunkiin. Eli jos on kuulijoista semmoisia, jotka on kiinnostuneet panimon, niin pienpanimon perustamisesta, niin sun viesti on, että tila on temmeltää. Samulle viesti on, että siihen ei kannata lähteä. Ei, ehdottomasti kannattaa lähteä. Ja sitten jos haluaa osallistua panimofestareille sillä festareilla, niin me otetaan kyllä kaikki lähialueen panimot mielellään mukaan, jotka haluaa vaan tulla ja tuetaan nimenomaan tätä paikallisuutta. Ja olen kyllä samaa mieltä, että voisi olla enemmänkin. Ei silleen, että ne, ketä täällä on, niin on sitten taas ihan huippulaatuisia. Että saattaa olla, että siinä on vähän kynnyskin tulla. Että tänne on niinku vaikea tulla enää treenaamaan, koska se niinku, on niin korkealle asetettu taso. Ja mä unohdin Herran Jumala mainita myös Myrryksen 5.5 toiminnan Turussa sillain kuitenkin tosi mielenkiintoinen sitten taas tuosta alasta. Mallassa, Tää ei ollut... mainitsitko Mallassa? Joo, kyllä mä sen onneksi mainitsin. Ei ollut kaiken kattava lista. Joo, toi Myrrys on itse asiassa ihan tämmöinen vielä monille varmaan tuntematon, että tuossa Prahenkadulla on 5.5x Myrrys. Ja se panimo on vasta aloittamassa, mutta siitä tulee ihan niin kuin Suomen mittakaavassa ainutlaatuinen toimija sen takia, että he ei varsinaisesti he ei valmista sitä olutta kokonaan itse, vaan he nimenomaan keskittyy siihen blendaamiseen ja siihen niin kuin juomien sekoittamiseen. Eli siinä, missä 10 vuotta sitten oli vielä moni autotallipanimoita, että ostettiin vähän laitteita ja alettiin tekemään ja sitten ehkä hankittiin luvat ja monet panimot aloitti tosi pienestä ja se oli niin kuin IPAa ja kukaan haaveillutkaan mistään pilsnerin tekemisestä vielä 2013, että se oli niin kuin teknisesti, no ehkä koulussa tehtiin varmasti, ja semmoisesta, mutta ne on niin kuin vaikeita oluttyylejä. Ja sitten tämä, mitä Myrryskin lähtee tekemään, että ne kypsyttää pitkään ja sitten alkaa sekoittelee niistä, niin se on sitten taas semmoinen seuraava steppi olutkulttuurin viemisessä eteenpäin, että monipuolistetaan sitä, että minkä tyylisiä oluita on, ja aletaan keskittyä niin kuin tietyn tyylisiin. Ja sitä Suomessa on näkynyt nyt jo, että osa on keskittynyt haapaan oluisiin ja osa vahvempiin oluisiin pelkästään, ja että se tarjonta monipuolistuu. Että saattaa olla, että sulla on 2 panimoa, jotka on vierekkäin, mutta ne tekee niin erilaisia oluita, että sitä on vaikea edes kuvitella, että ne olisi niin kuin kilpailijoita keskenään, koska niillä on niin erilaiset tyylit ja tavoitteet siinä tekemisessä. Ja toi on ehkä hyvin sanottu. Mun mielestä kilpailu ei ehkä ole sana, mikä vallitsee alalla muutenkaan, kun kaikki tekee aika vahvasti omaa juttua tietyllä tavalla. Et mä rakastan itse keskittymistä ja selkeyttä tietyllä tavalla. Toki me ollaan tehty paljon erilaisia oluita niin kuin tämän kohta 6 vuoden matkan aikana, mutta musta se, että sulla on selkeä fokus, niin se on tosi arvokasta. Ja vaikka just miettii, mitä Turussa on mielenkiintoisia moniulotteisia, kypsytystä vaativaa blendaamista Myrryksen osalta. Sitten on taas todella perinteistä saksalaista ikään kuin pohjaa omaava koulu. Sitten on me, ketkä tehdään ehkä modernilla, mutta meillä on kirkkaat pilssit, laakerit, sauerit, se fokus meillä selkeästi. Sitten on mallassepät, ketkä tekee ihan jumalaisia ipoja. Niin musta se on ihan mainio niin kombo kokonaisuudessaan. Oliko niin, että kulta-ajat oli silloin, kun sä sanoit joskus 10 vuotta sitten, lähti sitten alkuun, mutta onko niitä, osa niin on totta kai niin on myös jättäytynyt pois, että onko tämä nyt jotain hiipumisen merkkejä vai mistä se voi johtua? Onko teillä jotain käsitystä tästä, Samuli? No me ollaan nyt käyty korona tässä ja sen jälkeen aika korot noussut, niin ihan vaan taloudellinen tilanne, niin kuin, että jos sulla on ollut jo muutenkin vaikeuksia, pieniä yrityksiä, ihmiset väsyy, että mä usko, että siinä semmoista niin kuin trendiä on havaittavissa, että siinä on ehkä jotain luonnollista poistumaa haastavien niin kuin maailmantilanteiden takia. Kyllä. Mutta just tähän, mitä Eeva sanoi, että kilpailusta on vähän hölmö puhua, niin mä oon kyllä ihan samaa mieltä, että ihan vaan jos katsoo tilastoja, että mitä Suomessa juodaan, niin pienpanimot on ihan muutama hassu prosentti siitä oluen juomisesta,
niin oikeasti se, että kilpaillaan keskenään on niin kuin omaa jalkaan ampumista, vaan pitäisi niin kuin levittää sitä pienpanimoiden ilosanomaa, saada ihmiset ymmärtämään, että mitä kaikkea niin kuin positiivista siitä, että tuetaan paikallisuutta, tuetaan pienyrittäjyyttä ja että mitä se tuo mukanaan, että saataisiin ihmiset kuluttamaan enemmän ehkä mieluummin niitä paikallisia pienpanimotuotteita tai suomalaisia pienpanimotuotteita ja sitten kasvattaa sitä kokonaismarkkinaa, eikä niin, että siinä pikku parissa prosentissa kilpaillaan keskenään, vaan että ottaa tavoitteeksi, että miten me saataisiin siitä muutamasta prosentista vaikka tuplattua se pienpanimoiden osuus kokonaismyynnissä. Niin se on sitä työtä, mitä varsinkin tapahtuma-alalla me halutaan tehdä, että saada ihmiset vaan valitsemaan useammin ja mieluummin niitä pienpanimo-oluita. Ei niin, että sä ostat joka kerta eri, harva jaksaa niin kuin joka kerta testailla ja maistella. Itsekin alan, niin kuin, että mä monesti menen vaikka City Markettiin Turussa, missä on aika hyvä olutvalikoima, niin monesti mä nappaan sieltä sen Naantali Eeppisen, jos mulla tekee mieli voimakkaasti humaloitua, tai sitten mä nappaan jonkun Kakolan. Yleensä mä kyllä ostan teiltä suoraan. Että se on itse asiassa toinen. Ostakaa suoraan panimoilta. Niin. Ja toi on musta hauska, se tietyllä tavalla mä oon itse tietenkin panimo-alalla, mutta mä oon jotenkin miettinyt sitä, kun on kuunnellut tosi tarkkaa korvalla kuluttajia ja päästään näkemään ja kohtaan ja käymään niitä keskusteluja päivittäin tuolla mäellä nyt, tai keskiviikosta sunnuntai, ei ihan joka päivä kuluttajien kanssa, niin sit toi pienpanimo-sana itsessään, mä tykkään puhua paikallisesta oluesta. Joo, me tehdään sitä pienessä mittakaavassa, mutta tietyllä tavalla paikallinen olut, musta se on niinku hyvä sana. Et se pienpanimo-sana on tietyllä tavalla, moni vetoo menee sentaa ja on sellainen, että mä en tykkää niistä pienpanimo-oluista, koska niillä on tietty stigma, että ne on liian vaikeita. Hirveän moni sanoo, että pienpanimo-oluet on liian vaikeita. Okay. Niin toi on ehkä se niinku ydin, mitä varmaan meidän niinku tekeminen toivottavasti murtaa, että me tehdään helposti lähestyttäviä, todella maukkaita, mielenkiintoisia, mutta easy drinking laagereja ja pilssejä, ja mielellään puhutaan paikallisesta oluesta. Miten te olette huomannut vaikka niin siis turkulaisten ostokäyttäytyminen, tämmöinen, niin että onko siinä tapahtunut niin kuin jotain suurta muutosta johonkin suuntaan viimeisen 5 vuoden aikana? Sä itse asut Samuli Ranskassa, sulla on helppo ehkä verrata sit paikalliseen kulttuuriin, mutta niin kuin, ollaanko me vielä suuresti jäljessä? No, Ranska on iso maa, mutta se nurkka, missä siellä itse asustelen, niin mä oon kyllä sitä mieltä, että ne on pahasti jäljessä, että Suomessa on asiat järjettömän hyvin, mitä tulee niin kuin tähän pienpanimo määrään, laatuun ja kulttuuriin sen ympärillä. Et me ollaan mun mielestä, ja Pohjoismaat ehkä ylipäätään on ihan edelläkävijöitä, mitä tulee pienpanimoihin ja tämmöiseen artesaanitekemiseen. Et Ranskassa on edelleen vähän niin, että juodaan ranskalaisia viinejä ja sitten kun otetaan olutta, niin se tulee Belgiasta. Et siellä on vasta niin kun monet panimot sillä tasolla mun mielestä, mitä Suomessa oltiin ehkä 10 vuotta sitten. Joo. Poikkeuksia toki löytyy paljon, että en mä nyt halua dumaa koko ranskalaista pienpanimoskeneä, mutta huomattavasti haastavampaa on löytää laadukkaita pienpanimo-oluita mun mielestä Ranskassa kuin Suomessa. Joo. Se oli hauska, koska meillä oli ruokajaksossa sanottiin samaa, että Turusta on helpompi löytää hyvää ruokaa kuin Roomasta, oli tämmöinen väite, tuli ilmoille. että sen takia, koska täällä on, täällä ei ole totta kai niin paljon niitä ravintoloita ja kuppiloita, mutta niin täällä on taso on pysynyt kohdillaan, koska täällä kuluttajat niin totta kai äänestää jaloillaan. Ja Turussa on hirveän vähän turisteja verrattuna moniin eurooppalaisiin kaupunkeihin. Et ei täällä pärjää niillä asiakkailla, jotka on vain viikon. Et jos sä haluat pitää pitkäjänteisesti sun yritystä toiminnassa, niin kyllä sun on pakko palvella sitä paikallista porukkaa, niitä kanta-asiakkaita, jotka tulee sulle kerta toisensa jälkeen. Et se on ihan eri asia, että jos sä oot Kolossiumin vieressä, niin sit sä voit about ryöstää ne asiakkaat, kun ei ne tule kuitenkaan takaisin. Niin se kun lähtökohta on eri. Et Turussa, jos haluaa pärjätä, niin parempi pitää huolta niistä sun asiakkaista, koska ilman niitä ei kyllä pärjää. Ja niitä ei tuohon Turun lentokentällä tule 1 miljoonaa päivässä lisää. Hei, mä kun Jouran toimittaja olen, niin täytyy välillä esittää kiperiäkin kysymyksiä. Samoin mä oon kuullut joskus, että teillä on vähän vaikeaa yrittäjän näkökulmasta päästä sinne Kirkkopuiston terassille.
niin kuin että, että totta kai siellä on ne valmiit pop-upit ja tila on rajallinen, mutta miten te niin kuin valikoitte nämä yritykset, jotka siellä sitten on sitten joka vuosi? No Kakola Brewing erityisesti on valikoitunut sen takia, että he on hyvä pitkäaikainen yhteistyökumppani, jolla on selkeä visio esittää, ja sen lisäksi he on niin kuin kaikki meriitit siinä taustalla, että se visio myös onnistuu. Että Kirkkopuistoterassi se on vaikeampi paikka olla, kuin ehkä moni kuvittelee. Et siinä on yksi iso asia, että me ollaan 7 päivää viikossa auki 14 viikkoa. Et pelkkä idea ei ihan riitä. Et se on pitkä ja pitkä paikka, ja siinä pitää osata myös henkilöstöjohtamista, sun pitää pystyä pitämään työntekijät ja myös etukäteen vähän niin kuin kertomaan, että miten se tehdään. Mutta kyllä meillä joka vuosi on uusia toimijoita ja halutaankin, että meillä on joka vuosi uusia toimijoita. Ja mielellään myös semmoisia uusia ideoita, että se pysyy niin kuin mielekkäänä. Ja, että kyllä me joka vuosi aika monta ravintoloitsijaa käydään keskusteluita ja sitten yritetään miettiä, että ikävä kyllä niitä paikkoja on tosiaan rajatusti, että ei siinä ole, kaikki ei vaan aina mahdu, ketä sinne ehkä haluaisi. Ja sitten siinä on se toinen, kun se on sellainen palapeli, että otetaan vaikka Kakola Brewing esimerkkinä, että jos sä haluaisit tehdä pizzerian ja myydä pienpanimo-oluita, niin olisi se aika hölmöä, jos meillä olisi 2 niitä, kun on vain 7 vaihtoehtoa. Et sit jos ideat on vähän liian samanlaisia kuin on jo, niin ekana vuonna me todettiin tosiaan, kun meillä oli 3 ravintolaa, jossa kaikilla oli jonkinnäköinen leipä, jonka välissä oli jotain, niin sitten oli, että ei, selkeästi meidän pitää miettiä tosi tarkkaan se, että se tarjonta olisi sen verran laajaa, ja että kukaan ei turhaan kilpaile keskenään siellä alueella niistä samoista hampurilaisista. Sitten on asia erikseen pop-upit, jos semmoista haluaa. Eikö teillä ole semmoisiakin välillä ollut? Meillä ei ruokapop-uppeja ole oikeastaan ollut, että se vaatii se ruoanlaitto kuitenkin tietynlaista infraa, että pitää olla käsienpesualtaat, kylmälaitteet, kaikki semmoiset. Ja kun siinä Kirkkopuistossa ei ole mitään infraa, niin semmoisen tekeminen on aina vähän hankalaa. Mutta on meillä erinäköisiä juomatoimijoita, on pop-upilla tai pop-up-tyylillä aina silloin tällöin paikalla. Mutta ihan rohkeasti laittaa vaan viestiä, että jos kiinnostaa tulla, niin kyllä aina käydään keskusteluja ja katsotaan, että minkälaisia ideoita. Joka vuosi meillä tulee uusia toimijoita. Jep. Mä olin vaan komppaamassa sitä, että mun mielestä kun on tiiviisti mukana ollut Samulin kanssa näissä suunnitteluvaiheissakin kuullut näitä, että mihin se on kehittymässä, niin se on ehkä niinku, mistä pitää antaa isot krediitit, että koska kyllä sä katot sitä tosi kriittisesti, että se pysyy myös uudistuvana paikkana, se kokonaisuus, että se on kuitenkin koko kaupungin kirkkopuisto. On, ja siinä on niin monta osaa, että se uudistuu, mutta ei vaan se ruokapuoli, että se mitä siellä tapahtuu ja näin, että kyllä ehdottoman kriittisesti, mä oon varmaan isoin kriitikko, mitä tulee niin kuin siihen alueeseen, ja että sillä sekunnilla, kun mä koen, että nyt tää on valmis, niin mun varmaan parempi lopettaa tässä ammatissa, että sitten alkaa sammal kasvaa. Mutta se tapahtumapuoli on ehkä ollut nyt, niin kuin jos puhutaan, että mikä tämän vuoden teema, niin selkeästi mulla tuli viime vuonna semmoinen olo, että tässä on niin kuin monta päivää, kun voisi olla jotain, ja viime talvi meni paljon siinä, että me yritettiin saada palaset loksahtamaan kohdalle, että me saataisiin siihen alkuviikkoon ja keskellekin viikkoa jotain kivaa. Et meidän ongelma, tietynlainen haaste on aina se, että kun me ei suostuta myymään lippuja mihinkään tapahtuvaan, niin sitten se, että jos halutaan vaikka tiistai-keikat, niin ei se vaan tapahdu ihan tosta noin vaan, kun me ei myydä lippuja, niin sitä palapeliä kasataan aika paljon. Et tänä vuonna meillä tuli Turun Sanomat, tuli yhdeksi kumppaniksi, mikä oli tosi kiva heidän kortteli-uutiskirja, mitä itsekin tilaan, että mä pysyn mukana Turun tapahtumissa, niin he oli mukana sponsoroimassa, ja sitten tämmöinen matala-alkoholin tuottaja kuin Koska Drinks, niin he tuli sitten mukaan siihen, että me saatiin se tarvittava rahoitus, että me pystyttiin joka tiistai tarjoamaan pääsymaksutonta musiikkia. Mutta se on yllättävän vaikea saada se paketti kasaan. Varsinkin kun ei myy lippuja. Mutta varmasti niin kuin näiden vierailijoiden ja ihmisten niin kuin palaute on se, minkä kautta niin kuin sitten menee. Ja joka vuosi uudistuu, että se on niin kuin se, mikä on pysynyt mukana.
Eeva, mikä sun lempipaikka muuten on Turussa? Spontaanisti mä olisin vastannut Samppalinna. Musta se on aivan ihana paikka. Se on semmoinen, mistä kesä tiivistyy mulle jotenkin kokonaisuutena. Se olisi ollut mun spontaani vastaus, mutta jos mä hetken mietin, niin sieltä varmaan rupeaa tulemaan montakin eri paikkaa. Mutta siellä on jotenkin semmoinen kesän ilo, äänimaailma, silmät ja sitten mä rakastan uinnin jälkeistä kahvia siellä jotenkin. Vaan istuu ja miettii, että mitä mä menen välillä vaan miettii sinne. Niin saatan juosta töihin, me asutaan tuossa Raunistulassa, juosta pieni matka, mennä sinne pulahtaa ja sitten mennä siitä Kakolanmäelle. Mä tykkään siitä tosi paljon. Ei ollut sponsoroitu Kirkkopuiston terassivastaus. Onko sulla Samuel mielipaikkaa tässä kaupungissa? No mun lempiasia tänä kesänä ja parina viime kesänä on ollut oikeastaan pyöräily, aina vähän eri reittejä. Mä jossain kohtaa totesin, että sitten kun turkulaistuu liikaa, niin tulee semmoiksi muurahaiseksi, että menee aina sitä samaa reittiä edes takaisin. Nyt mä oon alkanut pyöräilemään. Mä yritän aina ottaa eri reitin ja mä menen omakotitaloalueiden läpi ja lähiöiden läpi ja keskustaa niitä teitä, mitä normaalisti ei tule ja kävelen myös ja katselen, että mitä täällä on. Mun mielestä se on mun lempiasia. Seikkailla ympäri Turkua, joko fillarilla tai kävellen, niin se on kyllä parasta. Tää yllättää tätä kaupunkia meinaan melkein joka kerta, että täällä on tällainen, tuossa on tollainen. Joskus Turku on saanut fillariin niin yhteisöt kritiikkiä niin kuin, näistä teistä mahdollisuuksista. Millainen fillarikaupunki tämä on pyöräilijän näkökulmasta? No mä menen ainakin kivoja reittejä, ei mulla ole valittamista, mutta mä en ole sitten taas työmatka, että ruuhka-aikaan aja noita isompia väyliä, missä mä luulen, että ne niinku ongelmat on. Et sit kun on tämmöinen sunnuntai-pyöräilijä, että voi itse valita reittinsä, niin mä menen yleensä sieltä sun täältä ja välillä on kivempaa ja välillä on ehkä sitten joutuu menemään autotietä, mutta mun mielestä Turku on aina ollut pyöräilykaupunki mulle. Mä oon aina pyöräillyt niin kuin pienestä pitäen. Mä en halunnut skootteriakaan 15-vuotiaana, kun mulla oli niin hyvä jopo, millä mä tykkäsin pyöräillä ja siihen sai skeittilauda vielä kiinni. Niin. Sitten seuraava ohjelmanumero. Viimeksi annettiin pormestarin avaimet vieraille käteen. Nyt mä annan teille pormestarin hatun syvälle pään. Jos te saisitte olla tämmöisiä niin kuin diktaattoriasemassa olevia pormestareita, jotka kehittäisitte sitten tätä kaupunkia itse valitsemaan suuntaan, niin minkälaisena te haluaisitte niin kuin te ihanne Turku näyttää sen jälkeen? Kuka eka? Eeva. Ei kai. Mä en ole ajatellut tollaista ja en itse asiassa tiedä nykyisen pormestarin tulevia suunnitelmia niin tarkkaan, että nämä voi olla ihan samat, mutta nimenomaan ehkä mun haaveissa, jos olisi niinku ihan kaikki mahdollista, niin kyllä mä toivoisin, mä näen itse, että tätä on aika voimakkaasti valitettavasti vielä autokaupunki, niin mä toivoisin, että tämä olisi enemmän pyöräkaupunki, että kyllä mä haluaisin hirveästi, itse en ole ajanut autolla vasta pari vuotta, ja niin se on mulle vähän vieras maailma. Mä oon huomannut, että turkulainen ei mene mihinkään ilman autoa. Hyvä esimerkki Kakolanmäki, kun siellä ei ole parkkipaikkoja, niin sit moni jättää tulematta sen takia, kun sitä autoa ei saa mihinkään. Niin mä toivoisin, että unelmissa tämä olisi pyöräiltävä kaupunki todella pitkälti. Tai semmoinen, että jengi suhaisi pyörillä ja täällä olisi pyörille omat linjat ja tämän tämmöisiä prinsessamielikuvia, ja sitten musta, mikä täällä oikeasti tekisi vielä enemmän tuon Aurajoen haltuottoon, niin olisi, että siellä olisi vähän Badenschiff-henkinen pulahdusmesta, mitä itse asiassa on mietittykin, mutta se voisi olla vähän vielä tuonne linnalle päin, että se ei tulisi ihan siihen Samppiksen alas kuitenkaan, kun siinä on se mun rakastama Samppis jo siinä yläkerrassa. Hyvä pointti muuten. Joo. Niin, Aurajokeen vai? Joo, semmoinen pulikointiallas. Se olisi musta oikeasti. Ja siis enemmän saunoja, kaupunkisaunoja. Tämä on niin täydellinen paikka semmoiselle oikeasti kulttuurille. Niin kyllä ne olisi semmoiset asiat, mitä mä haluaisin vielä entisestään tänne. Ja jos saa nyt pyytää, tämä ei ole mitenkään pormestarin päätettävissä asia, mutta toive yleisesti, koska meillä on niin vahva tämä ravintolakenttä. Täällä on ihan huikeita nuoria kokkeja, mutta ne nuoret kokit usein, kun ne haluaa kasvattaa uraa, niin ne menee Helsinkiin. Niin please, tulkaa takaisin tänne ja perustakaa omat pienet ravintolat. Mä haluan tänne semmoisia pikkusia rafloja, mitkä on niinku tyyppivetoisia paikkoja, missä oikeasti ne visionäärit pääsee niinku sen luomaan sen tunnelman. Täällä on tosi paljon mainioita isoja ketjuja, tai en mä tiedä voiko niitä sanoa ketjuja, mutta ravintolataloja, kenellä on monta ravintolaa. Mä haluaisin semmoisia
vähän quirky, vähän hassui, tiedätkö sä, just oma vision pikkupaikkoja. Joo. Joo. No, tää oli mun prinsessamaailma. Millainen sun? No mä jatkan ehkä tosta, että jos mä oon niinku diktaattori sun jälkeen. Yrät sitten. Mä varmaan antaisin hirveästi rahaa meidän tuolle kokkikoululle lisää. Ja sitten tulisi maksettu harjoittelu, ehkä osan olisi pakko käydä Pariisissa, osan San Sebastianissa, osan Pariisissa, osan Tokiossa. Ja sitten ne innokkaat kokit pääsis sinne maksetulle ekskursiolle puoleksi vuodeksi imemään vaikutuksia ympäri maailmaa. Ja sitten kun niiden rahoitus loppuu, niiden on pakko palaa Turkuun ja pistää niitä hienoja kivoja paikkoja Niin, ja sitten ne tuetaan, niitä vaikka tuettaisiin. Eikö tuettaisi niitä? Et kyllä mä uskon, että se, että jos me halutaan, että kaupunki kehittyy nopeasti, niin kyllä sitä pitää vähän nähdä maailmaa. Et me ei ikinä niinku itse luoda jotain uutta pelkästään, vaan että kyllä se on aina perspektiivin hakemista jostain muualta. Ja sitten toinen asia, mitä mä ehkä tekisin diktaattorina, niin esimerkiksi valon polku, mikä on ollut talvisin Turussa, niin mä tekisin semmoisen niinku pysyvän valokaupungin tästä, koska jotenkin mua aina se talvi on ollut vaikea, että on vaan pimeätä ja meillä ei kuitenkaan ole samanlaista lumimaisemaa ainakaan hirveän pitkään talvessa samalla tavalla kuin ehkä Lapissa, että meillä olisi täällä semmoinen massiivinen valokeskusta, missä olisi niin kuin tunnelmaa. En mä tarkoita, että olisi jotain strobovaloja, vaan sellaista niin kuin harkittua, tyylikästä. Että talvisin kun kävelee, pyöräilee, niin pystyisi ihmettelemään samalla tavalla kuin kesäsin. Kesäsin se ei vaan tarvii mitään, kun on niin ihana luonto ja kaikki jotenkin kohillaan. Mutta sitä talvea pystyisi ehkä jotenkin vielä. Mutta niin, siitä varmaan täällä, että mä tiedän, että sitä tällä hetkellä tehdäänkin. Mutta siihen mä varmaan diktaattorina laittaisin muutaman nollan perään budjettiin. Mieti, kun Turusta voisi joskus sanoa, että ei hitsi, se on hieno talvikaupunki. Kaikki on kesäkaupunkiin haippaa. Jep. Ja miettikää, kun Turun keskusta on tosi kompakti, ihan oikeasti, että sä voit kävellä tosi helposti moniin paikkoihin. Sitten kun se olisi valaistu, niin tiedätkö, vai että. Ja onhan se valaistu, mutta tiedätkö sä, vielä enemmän. Okei, hyvin vastauksia. Hei, 5 nopeaa, tai itse asiassa tässä on vähän useamman. Ja tällä kertaa mä kysyn ne yksitellen enkä eritellysti. Samuli, kaskis vai tinto? Kaskis. Eeva, Abo Veetus vai taidemuseo? Ai vaikee, Abo Veetus. Ruissalo saari vai sitten Naantalin muumimaailma? Ruissalo saari. Ilmiö vai Turku Modern? Turku Modern. Kurjen rahka vai 2 kerran luontoalueet? 2 kerran luontoalue. Käyty. Eeva, Piispis vai Berliinin munkki? Oh my god, tästä tulee sanomista meidän Teemulta, jos sä nyt kuuntelet. Teemu sanoo mulle, että kun se on piispan munkki, mutta mulle se on sori vaan vieläkin Berliinin munkki. Vanha suurtori vai Turun kauppatori? Kauppatori. No, et vetänyt kotiin. Okay. Villa Järvelä vai Ruissalon sauna, se avantointipaikka? Villa Järvelä. All right. Sitten, hei, me päästään meidän viimeiseen ohjelmaosuuteen, eli meillä on tämä Tasting Corner, ja ruokatyypeille mä maistutin juomaa, ja sitten niin mä lupasin, että juomatyypeille sitten mä maistetaan ruokaa. Mullakin vähän nälkä. No niin, jep. Kiinteätä. Okei, mutta nyt kun puhuttiin näistä munkeista, niin meillä on nyt, mutta se on hauska, koska mäkin kutsun, että nyt tästäkin tulee sanoa palautetta. Mä oon Porista kotoisin. Mä sanon, että nämä on mulle Berliinin munkkeja. Niin, jep, toi on vaikea. Mutta tämähän on nyt niille, jotka kuuntelee tätä eikä katso YouTubesta, niin meidän edessä on siis piispan munkkeja. Ja nimenomaan, koska siinä on valkoinen kuorrute, niin kuin piispan hattu. Et mä ymmärrän, että jos siinä on semmoinen pinkihtävä kuorrute, niin ehkä siitä voisit väitellä, jos huvittaa, mutta tässä ei ole nyt niinku mitään epäselvyyttä. Joo, absoluut. Siis eihän mä ole ennen nähnyt niinku valkokuorrutteisia kuin Turussa, tiedätkö? Kiitos. Pari piispistä. Joo. Joo, maistetaan sitten. Elikkä nämä on tuolta kauppahallista haettu. Paljon. Ihanaa. No. Ulkonäkö on mun mielestä lupaava.
kivan tämmönen paahteinen tää ulkokuori. On. Miksikä niitä kutsutaan niitä, mitkä on vähän semmoisia pitkulan muotoisia vaaleanpunaisia, missä on sisällä, vaikka voi olla kermavaahtoa tai jotain. Eikö se ole samaa genreä? Okei. Okay. Musta. Siis, mä en tiedä, onko se oikeasti vaan mun päässä, mutta mun mielestä se pinkki kuorute maistuu myös erilaiselta kuin tämä valkoinen. Tai siinä on jotain makua yleensä vaikka. Mulle sanottiin tänään Pirjon pakarissa kauppahallissa, että se vaaleanpunainen kuorute, niin se on niinku sesonkivärit, että se on niinku ystävänpäivän aikaa. Että muuten tää on just tää piispan lakki, mihin Samuli viittasi. Mut siis, eikö täällä ole hillaa? Onko siellä? Mä en ole vielä päässyt. Mäkään. On. On hyvä. Jes, mä en ole vielä siellä. Mä jo huolestuin, koska mulle se on se hillo se juttu. Onko tää tämmöistä injektioreikää pohjassa? Niin. Jep. Mä tykkään. Mä oon muutenkin herkkusuu. Tykkään makeista. Kyllä. Joo. On. Mun lempileipomo on kylläkin, siis toi Kosken leipomo. Mä tykkään niiden noista mikä on, kermamunkeista. Et se on niinku mulle ihan 5/5 oleva tuote. Se on, ja sitten heidänhän ne, heillä on tosi, mä en ole ihan varma mistä sä puhut tarkalleen, että onko se just se sama, missä on sitten se kerma keskellä. Kyllä. Nehän on vegaanisia, niin mutta ne ei niinku ilmoita, että ne on vegaanisia, koska heillä on niin ilmeisesti iso vakioasiakaskunta, että jos ne laittaisi siihen vegaanisiin, niin ne ei olisi niin kiinnostuneet. Oikeasti? Näin mä ainakin kuullut ja en ole itse käynyt tätä keskustelua, mutta vegaanisia myöskin, ja nämä on monen mieleen. Joo, mutta tämä koostumus tässä kyseisessä, no sanotaan piispan mun, Samuli täsmäsi. Puhutaan ihan oikealla sanoilla. Piispiksissä niin on hyvä, on hyvä, ja toi hillo oli myös hyvä. Mä en toi kuorrute ei maistu musta yhtä hyvälle kuin se vaaleanpunainen. Joo, samaa mieltä. Eli siitä niin annettava vähän rokotusta, mutta näillä sanoin minä annan tälle 3/5. Mäkin olisin ehkä, tiedätkö, vähän enemmän kosteutta jotenkin kaivannut. Joo. Mä oon tosi, musta voisi jättää ihan, mä ymmärrän, että tämä on vaikea paiston laji. Mutta ehkä semmoinen pyöreämpi, niin siitä tulee vielä enemmän löysä se sisuus. Että mulla on kans 3/5, siis herkullista absoluut. No, mä sitten taas tykkään tästä tosi paljon. Mun mielestä tämä sitko ja koostumus on niinku hyvä. Ja sitten mä tykkään, että tää ei ole niin makea tää itse taikina, mutta se makeus sitten taas tulee tuosta kuoresta kivasti. Ja tykkään kyllä tuosta hillonkin mausta. Mielestäni on hyvin paistettu. Oikein hyvä piispanmunkki. Niin, en mä tiedä, onko tämä täydellinen, niin sen takia mä annan 4/5. Okei. Mutta kyllä mä antaisin ison suosituksen tälle kauppahallin leipomolle. Että... Joo, ehdottomasti. Ja se oli Pirjon pakari muuten. Ja onko teillä vielä jotain sanottavaa? Ja mitä te haluaisitte nyt kuulijoille vielä loppuanekdootteina tervehtiä? Mun mielestä, niin kuin sanottu, niin turkulainen kaupunkikulttuuri on poikkeuksellisen hersyvää, värikästä ja ihanaa. Niin mä oon ainakin ihan super ylpeä turkulaisena ihmisenä, toivottavasti turkulaisena. Monta 10 vuotta täällä piti asua ennen kuin sai sanoa turkulaiseksi. Niin ehkä se, että ympärivuotinen ilakointi niin nähdään kaupungilla. No, mä tähän juomapuoleen, että mä toivon, että kaikki menee Kakolanmäelle ja käy ravintolakoulussa tai tulee Kirkkopuiston terassille vaikka käymään, mutta juokaa paikallista ja olkaa kiinnostuneita, kysykää kysymyksiä ja käykää eri paikoissa, pikkupaikoissa ja hakekaa sitä paikallisuutta. Et sitä kautta, kun se kysyntä kasvaa, niin tämä kaupunki kanssa mun mielestä paranee ja toimintaedellytykset kaikille pienille yrittäjille paranee täällä. Kyllä. Me ollaan täällä teitä varten ja teidän takia. Joo, näihin sanoihin haluaisin nyt sitäkin kiittää teitä. Ja haluaisin kiittää myös Turun kaupunkia, Turku Centeriä, Brave Teddy tuotantoyhtiötä sekä Bar Ullakkoa. Ja Samuli, mä haluan sulle kanssa erityisesti kiittää. Sä oot ollut alkumetreillä tässä podcastin mahdollistamisessa mukana ideoimassa. Ja siinä mielessä haluan myös kiittää sun panosta tähän. Kiitos. Jep, hei. Kiitos paljon. Kiitos.